Moi. Ei. Hei. Terve. Oot sä lähdössä vai? Takas ei tarvitse. Jukka on löytänyt mulle aivan ihana huoneisto. Jukka Palla huone. Se on kuule ihan uusi talo. Se on. Se on kaiken lisäksi vielä Jukan itsensä piirtämä. Vai että oikein Jukan Käteet vetämä. Se on niin avara ja valoisa ja... Jukan persereikä on. vanha ja pimeä. Sisustus nyt ei ole ihan mun tyylinen, mutta muuten se on tosi ihana. Niin varmaan. Varsinkin jos vertaa tämmöiseen Kurmeen. Kyrpään. Se on erilainen. Annas kun minä näytän. sulle hevosen kassi. Mulla ei olisi ollut ikinä siihen itselläni varaa. Jukka lupas hoitaa senkin puolen. Ja varmaan myös Palla mun sun haisee vaan juoppalistoa. Siis mitä se nyt oikein meinaa? mä meinaan sitä, että Jukkahan sulla oli alun perin. Perseessä. Mä olin vaan kyrpä, johon sä ensin pyyhit jalkas. Faija hei. No. Päästäs irti! Jos sä oot kerran lähdössä, niin... Mähän on hetero. Mitä? Homo. No just niin. Myrkkisilmää vaan, ei tollaset muuten opi. Ai siinä tuli sisään. No se suuttui, kun se kuuli, että mä oon muuttamassa ja sit se kävi muu kiinni. Mä hoidan tän asian. Älä, juu. Morjens. Jukka. Homo. Mitä asiaa? Tultiin hakemaan Martin tavarat. Tavarat on vie. Veissästä alas. Sä oot Seuraavana. vuorossa vai? Mikä hemmetti sua oikein riivaa? Mistä tässä on oikein kysymys? No kysy tuolta Huoratas. Ei, kun mä kysyn sulta. Mä en ota Palla. Homolta mitään vastaan. Mun kelpas sille vaan ensi hätää. Ja sä oot kuulemma hankkinut sille nyt paremman. Kyllä. Vai kävikö häntä heikin kunnialle, kun me Maaritin kanssa tehtiin sitä? Sängyssä. Ei sot paskat pöksyä. Ai jaa, eiks Maarit oo kertonut sulle? Säälistä. Sano mulle. Että mun kassi on iso matkuun. Jukka. Mä luulin, että... Me lähdetään hevosen kanssa naimisiin. Mä luulin, että meillä oli... Seksiterapia. Intiimissä toiletissa. Mutta sä teit sen säälistä. Ja sitten sä menit vielä Jukalle. Haise vaan kusi. Kuinka sä saatoit? Nyt mulle perse. Olisi jo. Kuinka sä saatoit pettää mun aamuksen? Kootas nyt vähän rauhoittua, Ismo. Paska. Haise. Jukka iso. Hei, lopettakaa. Mä en oo koskaan... Suostu hevosen suuhun. Sanonko mä sulle? Miltä tää kyrpä tuntuu? Anna tulla! Lopettakaa! Saaks mä nyt... Seksiä. Lähdetään. Äiti tuli olla. Jukka kotona. Laitan aina suukko. Anna pusuttaa. Sieltä saapuu meidän maksava asiakas. En kai mä vaan ruvennut rypämään. Siellä sitä vaan. Mees kotis. Ei kun mä haluan viinaa. Kuule mua ei vaan noin vaan käyttää menemään. Niin mitä se siinä kiskot? Aleksi vihaa mua ja kaikesta päättäen taidat vihata sinäkin. Soitas taksi. Eipäs kun nyt olet kerran siihen nyt tullut vihdoin viimein. Voisiko lehdä minulle tupla chip? Kaikki on mennyt perseelle. Antaa mennä. Nyt Hanna kuule, mä kerron sulle muutama asia tuosta Jukasta. Yhtään mitään. Se on rotta. Mä tiedän. Se on ihana, mutta kun se on niin paha. Moi. Oi, Otat se jotain? Jenny, pistä se saman tien tuplana. Toinen samanlainen, tuplana. Oot sä heittämässä taas vaatteita pois? Aiot sä osallistua? No, en mä tule edes illalla töihin. Sitä paitsi mä seurustelen. Ossia tänne ja Ossia tänne ja Ossi, ihan miten vaan. Terve. Hei kulta. Olinpas mä taas. Pervoja kiisseli. Ukko. No ei se mitään haittaa. Mullahan se pitäisi roikkuu kaulassa kyltti, että olen alkoholisti. Ja vielä törrötissi. Nuora. Ottaisit se jotain muuta? Täällä ois toiletissa. Mulle viinaa. Sä saat tosi isot kassit. Multa. Omaa suuhun. Anna mä tulla vaan.
Laitella lau. Siitä on aikaa, kun mä viimeksi vetänyt naista turpaan. No ei mitään. Eihän tää nyt niin virallinen tilaisuus ole. Kyllä on. Musta on mukava, kun sä olet niin vitun helppo. Hauskaa, että ne on ollut kovin vaikea. Päinvastoin. Sä oot pilannut mun raiskaajan maineen. Se on surullista. Siinä vähän niin kuin jakaa kassitkin. Tai nelän. Niin, no sillähän meille taisi käydä. Ja siitä mä oon tosi helvetin katkera. Mun on pitänyt sanoa tää sulle aikaisemminkin, mutta mä päätin, että sä tuut pysymään aina mun takalistossa. Vaikka olisi tullut vähän pöksyä. Hauska kuulla. Mulla on ollut usein tappaa sut makuuhuoneeseen mun superkisselillä. Oi, mitähän mua tällainen väsyttää? Ei. Mä taidan mennä saman tien kuin ihmissuuden markkinoille. Säkin ajon takuulla. Ottaisitko sä törrötissin mieluummin kuin ton vanha kurpa? Hyvää yötä. Se on kyllä aivan taatusti viimeinen kerta, kun meikäläinen ottaa tupla chip. Kumpaas otetaan? Aloitetaan, kun sillä kossulla voidaan me sitten viisastella loppuillasta. Seksikin voi olla paljon vapautuneempaa, kun on vähän elämän kokemusta taustalla. Hyvä. Ja kauniille naiselle paskainen kuppi. Kiitos. Kerropa mulle, missä vitu sä olet viime yönä helvetin kusin reikä. Ei kuule. Nyt laitetaan juoppo punaisen. Mä raiskaan. Tässä nyt vähän sanoit lopettaa. Maari, älä leiki mun kärvään kanssa. On todella hyvä takalisto. Anna olla, unohdetaan se. Mä en on 4 vuoteen ollut näin lähellä superkurmeejuusto. Kiisseliä. Mä tiedän. Mä halusin sun vastaleivottua takalisto. Turvettaan kovasti. Mä luulin, että mä haluais enää koskaan. Näin. Toiletissa Pöksyssä. Ismo. Mä ymmärrän sua. No niin, varmaan joo. Mä vaan hermostuin susta vähän liikaa. Mut sä oot mun mielestä sulonen, Liikaa. Mä oon kultainen, täysi kusi pää. miehekäskin. Nyt. Se per...